Nuutti Viitasalo, huomenna Kiekko Espoo vastassa. Ensimmäinen paikalliskamppailu tähän kauteen. Millä mielin lähdetään sinne? Kyllä aika odottavaisin mieli, että kärkipäin jengi ja meille tosi kova vastus. Ja sitten nähdään taas, että missä se taso sitten on tässä sarjassa oikeastaan. Että huomenna sitten näkee. No, sarja-avaus ei voisi paremmin enää mennä. 9-0 voitto Forssan palloseurasta. Laitetaan tuo eilinen pakettiin. Millainen peli se oli joukkoilta? No, se oli aika voitokas joukkoe, kun ottelu 9-0 aina 9-0. Ei siinä mitään huonoa voi sanoa. Että tehtiin paikoista maalit ja pelattiin jengille. Ja se oli tosi hyvä sarjan alku meille. Ja tosta on hyvä jatkaa sitten eteenpäin. No, sultakin aika tehokas iltapuhde 0+3. Milloin muistat, että olisi tuommoinen 3 tehopisteen ilta tullut vastaan? Ei kyllä taida mun uralla tommosia iltoja olla. Et kyllä on kehystettynä tilastot omalle seinälle, että nämä tilanteet on pakko ottaa talteen joka kerta kun paikkaa. No, miltä se on tuntunut nyt pelaa Kiekko-Vantaan riveissä? Kyllä tosi kiva, että meillä on tässä tosi hyvä nippu ja kiva tulla joka aamu hallille ja puhalletaan yhteen hiileen, niin kyllä tässä tulee hyvä kausi, sanotaan näin. No, säkin muutit nyt Turusta Vantaalle, niin miltä Vantaalla asuminen on tuntunut? Ei, kyllä mä oon ihan tykännyt, että mulla on semmonen pieni yksiö siinä tuossa lähellä ja lyhyt matka tähän näin, niin ihan normaalia, sanotaan näin. No, mitä pitää huomenna tehdä hyvin, että 3 pistettä lähtee Vantaalle? No, vähintäänkin samanlainen, että tehdään paikoista maalit ja täytyy olla vielä vähän enemmän valvimpia, ilkeämpiä. Semmoinen, että varmasti kun pelataan omaa hyvää peliä, niin viedään pisteet kotiin. Kiitos. Kiitos.